Muinaisen Lähi-idän alueella puut edustivat feminiinistä energiaa, eli jumalattaren palvontaa. Puista ajateltiin, että ne ovat kasvun symboli, syntymän ja kehittymisen, muutoksen symboli. Mutta se oli aina feminiinistä energiaa. Jo muinaiset myytit, jotka puhuu maailman synnystä, niin ne puhuu, että sen synnytti feminiininen energia. Maskuliininen voima on ikään kuin ajatus tai siemen, joka istutetaan maahan, ja sitten feminiininen voima on se, joka muuttaa sen ajatuksen tai hengen aineeksi. Eli mitään ei synny ilman, että nämä kaksi voimaa yhdistyy. Ja meissä kaikissa on maskuliini ja feminiini voima. Ja näillä ei varsinaisesti ole mitään tekemistä nais- ja mies-ajatuksen kanssa. Eli maskuliini ja feminiini on se luovuuden energia tai kaksi eri voimaista energiaa, jotka tarvitaan, että yhtään mitään syntyy. Ensin on ajatus ja sen jälkeen aine, joka syntyy siitä ajatuksesta. Henki on siinä välissä. Myös kappalassa on elämänpuu, jossa ikään kuin siemen laskeutuu sieltä ylhäältä kruunusta, eli keetteristä, ensimmäisestä sefirasta alas, malkuttiin, eli 10. sefiraan. Se siemen edustaa nyt sitä maskuliinista voimaa, jonka tahtotila on synnyttää ainetta. Ja henkisen kasvun matka on sen siemenen itäminen monen vaiheen läpi, eli siinä tehdään aikamoista varjotyötä ennen kuin päästään edes kunnolla liikkeelle henkisen kasvun alkemiassa. Ja sitten kun se kasvu pyrähtää päälle, niin se etenee aika vauhdilla kohti sellaista tietäjyyden porttia. Ja se on se 11 ympyrä tai pallo tässä sefirotissa, eli kappalan elämänpuussa. Ja se yleensä piirretään katkoviivoilla, eli se on näkymättömissä. Eli meidän kasvu tapahtuu, henkinen kasvu tapahtuu kohti tuota näkymätöntä porttia. Tietäjyyden portti, sen voisi rinnastaa hypotalamukseen. Eli me tehdään matkaa sieltä siemenestä kohti sitä näkymätöntä tietäjyyden porttia, missä tieto ja viisaus ja ymmärrys muuttuu tietoisuudeksi kaikkeuden rakenteesta. Ja vasta tämän jälkeen alkaa sellainen varsinainen alkemia, mikä tarkoittaa siis sitä, että me irrotetaan henki aineesta. Eli tämä on ollut sellaista ihmisyyden ja mentaalisuuden evoluutiota tähän asti. Eli me ollaan käyty läpi erilaisia vaiheita ihan oikeastaan siitä, että me ollaan ymmärretty, mitä on mineraali, mikä on mineraalin tietoisuus. Ja siitä me ollaan lähdetty kehittymään ja kasvamaan kasvin tietoisuuteen. Ollaan käyty useita vaiheita läpi siinä. Sen jälkeen eläintietoisuuteen. Meistä jokainen on joutunut tai saanut oppia myös sen, mitä on elää eläintietoisuudessa. Erilaisten eläinten. Ja nyt me kaikki ollaan tällä ihmisen tietoisuudessa, ja tämä on sitä ihmisyyden evoluutiota, joka oikeastaan päättää tämän mentaalisuuden evoluutiomatkan. Ja se seuraava vaihe on todellakin se, että henki irtoaa aineesta. Eli me tullaan tämän aineen ja mentaalisuuden evoluution päähän. Muinaiset egyptiläiset kutsuivat tätä valaistumisen vaiheeksi. Todellisuudessa se tarkoittaa sitä, että meidän henki irrottautuu aineesta ja mentaalisuudesta ja jatkaa evoluutiotaan hengen tiellä.
ja siellä on lukuisia eri vaiheita. Mutta nyt tänään mä haluan esitellä puun, jota mä oon käyttänyt viimeiset reilu 10 vuotta, kun mä oon opettanut chakroja. Niin mä haluan näyttää ne kaikki linjat, jotka auttaa tässä henkisen kasvun tiellä. Eli se auttaa siinä varjotyöskentelyssä, että me opitaan ymmärtämään, mitä vaiheita meidän pitää käydä läpi ja mikä on se kaikista tärkein työkalu, joka auttaa meitä tällä meidän kasvumatkalla kohti sitä hypotalamusta, kohti sitä näkymätöntä tietäjyyden porttia, mihin me kaikki ollaan matkalla. Tässä on nyt tämä mun chakrapuu. Eli siinä on ihan tällainen konkreettinen puu, joka kuvaa nyt näitä meidän chakroja, eli energiakeskuksia. Ja me lähdetään tässä työssä liikkeelle aina täältä ensimmäisestä chakrasta, jonka teema on hyväksyminen. Siihen liittyy kaikki perusturva, hengissä säilyminen. Se on hyvin niin kuin itsekeskeistä tavallaan, niin kuin hyvällä tavalla. Eli ensin pitää huolehtia siitä, että minä selviytyy. Ja vasta sen jälkeen lähdetään jatkamaan sitä matkaa ja siirrytään tänne toiseen chakraan, jonka teema on luovuus, virtaus, heittäytyminen sekä sellainen kontrollista irtipäästäminen. Kolmas chakra taas on sitoutumisen keskus ja siihen liittyy oma voima, tahto, tahdon suuntaaminen, eteenpäin meneminen. Ja neljäs chakra on rakkaus ja myötätunto. Se on ikään kuin tässä puun rungossa. Viides chakra on oma totuus, tahto, joka on vähän erilaista tahtoa kuin tuo kolmannen chakran tahto. Siihen liittyy myös voima ja oikeudenmukaisuus. Ja intuitio on sitten 6. chakra, sisäinen tietäminen, ja 7. chakra on rajattomuus, sen ymmärtämistä, että me ollaan kaikki yhtä. Me ollaan kaikki yhtä samaa energiaa. Ja matka tosiaan lähtee täältä alemmasta chakrakolmiosta kohti tuota ylempää, eli se hypotalamus ikään kuin sijaitsee tuolla ylhäällä rajattomuuden tietämillä. Ja me kuljetaan tätä tasapainon linjaa koko tämä matka, eli etsitään aina kaikessa tasapainoa. Se on tämä pystylinja ensimmäisestä 7, ja kaikki nämä linjat kulkee aina ton rakkauden ja myötätunnon keskuksen kautta, eli meidän sydämen, sielukeskuksen kautta, missä myös mieli sijaitsee hyvin lähellä sitä sielun ja sydämen aluetta. Toinen tärkeä linja on tämä virtauksen linja, eli siinä 2. ja 6. chakra liittyvät yhteen. Ja molempiin liittyy voimakkaasti veden elementti, eli sellainen kontrollista irtipäästäminen, luottaminen. Ja 3. ja ehkä kaikista tärkein linja on hengityksen linja. Se yhdistää, eli hengitys yhdistää tämän ylemmän chakrakolmion ja alemman chakrakolmion keskenään. 5. chakran ja 3. chakran yhteys ja se, että ne yhtyvät tuolla sydämen alueella, rakkauden ja myötätunnon keskuksessa, niin se avaa meidän kaikkien chakrojen energiat, tasapainottaa meidän koko olemusta. Eli se on näistä 3 linjasta se kaikista tärkein, ja sen vuoksi siihen pitääkin keskittyä kaikista eniten. Eli hengitystä syventämällä me saadaan toi hengityksen linja auki. Eli tosiaan 3 ensimmäistä chakraa muodostaa tämän alemman chakrakolmion, liittyy voimakkaasti maahan ja juurtumiseen. Se ikään kuin muodostaakin tällaisen pyramidin. Eli se yhtymäkohta on aina tuo rakkauden ja myötätunnon keskus. Tämä ylempi chakrakolmio, ikään kuin tuo latvusto, se on taas tällainen kärjellään seisova kolmio tai pyramidi. Ja edelleen yhdistyvät tässä rungossa. Eli rakkaus ja myötätunto on aina se yhdistävä tekijä tälle ylemmälle tietoisuudelle ja tälle meidän juurevalle tietoisuudelle. Eli koko tämä chakra-matka on ensimmäiset 5 chakraa on ikään kuin varjotyötä. Ja sitten kun me päästään
tuonne hypotalamuksen alueelle, missä meidän sydänkeskus ja kolmas silmä ikään kuin löytävät sen yhteyden, niin se on se, joka avaa sen tietäjyyden portin. Siinä oli siis chakrapuu. Mä toivon, että sä sait jotakin siitä irti, kenties jotakin ideoita ja ajatuksia omaan kasvumatkaasi. Mutta ehkä niin kuin suurin ja tärkein, mitä mä haluan tällä koko chakrapuulla opettaa, on hengityksen merkitys. Eli 5. chakrasta hengitys alkaa. Se kulkee sydämen, rakkauden ja myötätunnon keskuksen läpi. Ja sitten se päätyy sinne alas 3. chakraan, mistä se käy hakemassa sen voiman meidän ilmaisuun, meidän olemiseen, tekoihin, toimintaan. Ja koska se palaa takaisin myös sen sydänkeskuksen, rakkauden ja myötätunnon keskuksen kautta, niin se tulee aina ulos kunnioittavana kaikkia asianosaisia kohtaan. Tämä on ehkä se tärkein linja näiden chakrojen linjastoissa, koska kun me saadaan hengitys rauhoittumaan, syvenemään, niin kaikki ilkeily on meille täysin mahdotonta, koska me tullaan tietoisiksi siitä, että me kaikki ollaan yhtä samaa energiaa, saman hengityksen jatkumoa. Yhteisöllisyys, se on tämä meidän tulevaisuuden ymmärrys ja tulevaisuuden tietoisuus. Me ollaan kaikki yhtä. Niin ei ole mitään syytä loukata ketään toista tai satuttaa toista tai ajatella ikävästi toisesta, koska se heijastuu aina omaan itseen. Ehkä tämä on nyt se, mitä mä halusin tällä sanoa kenties eniten, eli keskity hengitykseen. Opettele hengittämään mahdollisimman syvään, ei pelkästään palleaan asti, vaan ihan sinne vatsan pohjaan asti, koska se on se avain. Se avaa meidän henkisyyden kasvun ja tietoisuuden matkan aivan toisella tavalla kuin sellainen pinnallinen hengitys. Kiitoksia, kun katsoit ja kuuntelit, ja ensi kerralla mä jatkan näistä samoista teemoista. Hermetismin parissa me liikutaan.